Morjesta vaan kaikille. Ajattelin, että kuvailen tämmöisen viikkoa ennen kisoja tyylisen videon tai parin päivän reenit ennen H-hetkeä. Karkkilassa tosiaan kisataan 3.5. Tänäpä on 1.5. Ja tarkoitus olisi käydä sitten viimeinen tommonen herkistelevä treeni tekemässä, että oltiin tässä nyt ihan kumminkin sitten pientä kevennystä ennen kisoja, vaikka ajattelin, että reenaisin ihan normaalisti, mutta se osuu suht hyvään saumaan tähän näin, niin sit saa painaa taas sinne Järvenpään kisoihin ihan täydellä höngällä, että voitais katsoa tosta noin ensi alkuun miten on Järvenpäähän mennyt valmistautumiset, että katsotaan merkkarisettejä tosta. Siinä tosiaan 15+15 metriä 344 ja sitten toi 15+15 355, niin siitä on niinku pari viikkoa noilla reeneillä väliä. Ja tää viimeisin merkkaritreeni, niin se on tehty nyt 5 päivää sitten, että semmotti. Mutta aika paljon paremmalla jalalla liikkuu kyllä viime viikonloppuna toi merkkari kuin mitä sitten tuossa toisessa videossa, että siinäkään nyt huonosti mene, mutta huomaa, että huomattavasti enemmän toi painaa, vaikka siinä 10 kiloa nyt on enemmän painoa, mutta näin. Sitten tuli tehtyä ihan oma merkkariennätys, 15 metriä, 384, 380 on Järvenpään kisapaino 15+15 metriä. Mä menin yhden pätkän tuolla 380 kilolla ja tuntui ihan hyvältä. Jätin ehkä sillain niinku varoja sen suhteen, että ja siinä jotkut pienet lesoilut loppuun, mutta jätin tosiaan vähän varoja. Sitten kehikkoa 12+15 metriä, 260 kiloa ja 250 kiloa, että kohta näette, että miksi otettiin tässä toisessa treenissä vähän löysemmin ton kehikon osalta. Tässä tosiaan sitten nopeusvetoja tai niin kutsuttuja nopeusvetoja, että ei ollut niin nopeita kuin olisi toivonut, mutta ihan hyvin liikkui toi 250 plus toi ritsa. Tässä reenissä kävi vähän ohraisesti ja aukesi tosta toi yksi känsä, niin joutui ottaa sen kehikon sen puolella vähän varovaisemmin. Sitten tehtiin Konania ihan testimielessä, kun en ole sitä taas pitkään aikaan tehnyt, että aika hirveältä se tuntuu ja aika haastavalta se tossa näyttää, että se voi olla kova laji kyllä Karkkilassa. Sitten otettiin vähän noita pitoja isommalla painolla, että tottuu sit siellä, ettei tunnu niin pahalta se 270 kiloa kisapainona. Tukissa pari sähäkkää ykköstä ja sitten keskiviikkona olikin lepopäivä ja vedettiin vähän munkkia sitten, ja tänäpä tosiaan olisi tarkoituksena tehdä viimeinen herkistelevä treeni sitten kohti noita Karkkilan kisoja. Ajattelin, että otetaan kevyesti vetoa ja kyykkyä ja sitten pystäriä tai jotain semmoista variaatiota, että tehdään tämmönen näin testi tällä kertaa. Mutta eipä mitään, niin me nähdään seuraavaksi salilla. Vähän oli painavampi kuin toivon, mutta ihan jees. Joo, reenille saavuttu ja siinä otettiin yksi sarja vetoa alle ja vähän kyykkyä ja tänne saapui
mun yksi sponsoreista, Juho, niin heitetään pieni shoutoutti Juholle. Morjesta. Tosiaan mun nimi on Kuusisto Juho. Mä oon tämän Victory Gymin toimitusjohtaja. Tervetuloa tsekkaamaan, miltä täällä salilla näyttää. Tervetuloa treenaamaan Victory Gymille. Tää meidän kuntosali on auki ympäri vuorokauden 24/7. Täällä on erittäin hyvä mittakaava kardiolaitteisiin sekä yli 30 yksikköä kuntosalilaitteita. Meiltä löytyy sitten tuolta perältä vielä pukuhuonetilat miehille ja naisille, yleisvessa sekä hyvänä lisäarvona poseeraushuone. Tämä meidän kuntosali on rakennettu juuri sitä varten, että jokainen kuluttajaryhmä pystyy täällä treenaamaan. On otettu nuoret, ikäihmiset sekä ammattimaisemmin treenaavat henkilöt huomioon. Victory Gymin jäsenyyteen kuuluu tämä koko paketti, hinta on 39,90. Premium äänentoisto, modernit teenitilat, poseeraushuone ja pukuhuoneet sekä meidän hyvällä mittakaavalla ja taidolla rakennettu lounge-tila. Paljon tsemppiä teille kaikille treenille ja tervetuloa Victory Gymille. Unohdin tosiaan eilen kuvata loppukaneetin noista treeneistä, että siinä tuli otettua vetoa kevyesti, että oli 140 ja 160 kiloa sarjapainot ja sitten 100-20 kilon nousuilla kakkosia tai kolmosia kyykyssä ja pieni stoppi siellä pohjassa ja mahdollisimman räjähtävästi ylös. Ja sitten kuvannut otin pystäri- ja tukkiotteella sillä kevyesti, että olikohan siinä 15 kiloa painoa ja muutamia sähäkkiä toistoja. Että semmonen oli eilisen treeni ja kiitoksia tosiaan Juholle että lähti sponssimaan mua tonne kohti noita Suomen vahvin mies karsintakisoja ja toivottavasti myös finaaliakin. Mut sit voitais katsoa vaikka toi, että mitä mä söin aamupalaksi. Tässä on nyt aamupalaa. Normaalisti syön oikeastaan pelkkää rahkaa ja mehukeittoa, mutta aina sit raskaiden treenipäivien jälkeen tai tällä ei kun vähän tarvii tankata, niin pistän pikkasen mysliä joukkoon. Siinä on 70 grammaa mysliä ja 100 grammaa mehukeittoa ja 250 grammaa maitorahkaa. Sitten tossa on magnesiumi, C-vitamiini, sinkki ja D-vitamiini ja sitten huuhdellaan alas isolla lasilla vettä. Kahvia juon sitten vasta vähän myöhemmin. Töistä saavuttu kotiin ja siinä työpäivän aikana syötiin ihan normi buffet-lounas. Siinä oli sitten reilusti olikohan se nyt jotain nautaa ja sitten perunoita ja salaatit ja jälkiruuat vielä kylkiäisenä, että sieltä en videoa ottanut sen takia, kun koin jotenkin typeräksi kuvata peruslounasannoksia. Mutta nyt on jo tosiaan saavuttu töistä kotiin ja täällä on yhteistyövideon editointia ja siinä on pari tuommoista voilla ja hillolla höystettyä paahtoleipää ja sitten kreikkalaista jogurttia ja rahkaa sekaisin ja siellä on sitten myslit ja mehukeitot ja ananakset sekaisin, että pikkasen eroa normaalista, että normaalisti en näitä hillopaahtoleipiä syö, että vedän tommosen rahkasetin, missä on yleis mysli ennen reeniä, että kauheasti en erilaisesti syö tälleen päivää ennen kuin tarvii kisata, että sitten viimeinen ateria illalla, siinä syön reilummin riisiä ja sitten iltapalapuuro. Että katsotaan niitä sitten myöhemmin, että on kokenut, että on parempi olla tankkaamatta liikaa ja kun siinä kumminkin koko ajan syö plussakaloreilla, niin en koe, että olisi tarvetta mitään ihan älytöntä tankkausta kisoja varten tehdä, mutta vedetään nää naamariin ja odotetaan, että toi video tosta renderoi ja sitten aletaan editoimaan tätä videoa, mitä nyt kuvataan. Tommoset setit jauhelihaa naamariin, jauhelihaa ja riisiä naamariin, että siinä on noin 150 grammaa kuivapaino riisiä ja 150 grammaa jauhelihaa, että varmaan otan yhden santsiannoksen vielä
50 grammaa kutakin artikkelia ja sit kun se on vetästy naamariin, niin sitten pienet löylyt ja suihkuttelut siinä ja sitten iltapalan kimppuun ja se olisi varmaan kaurapuuroa tai riisihiutalepuuroa ja sitten mä luulen, että mun tää pääosa tankkaamisesta on tehty ja näin, että katsoo sit mitä huomenna saa aamulla alas vielä ennen kisoihin lähtöä, mutta se jääköön mysteeriksi. Päätin, että vedetään toinenkin setti tuommoista riisiä ja jauhelihaa, niin toi tulee sitten kunnolla tankkailtua. Joo, sit vielä iltapuurot naamariin. Siinä on banaani, mansikkahilloa, heraproteiiniä ja noin 100 grammaa kaurahiutaleita ja semmoista. Siellä on kassit pakattu, siellä on pari banaania ja sitten vähän pre-workouttia ja heradrinkkiä ja sitten maltoa ja EAAta ja siellä on perusreenikamppeet ja lämmittelykuminouhat pakattuna. Niin. Käyn tässä varmaan lenkillä pikaseen vielä aamupalan jälkeen ja sitten vedän yhden setin sitä riisiä ja editoin videon loppuun ja lähden kisapaikalle. Että lopetetaan tämä video tähän, että kiitos kun katsoitte ja palataan ensi kerralla.